Heippa rallaa taas kaikille ja tervetuloa tänne Vubu TVn pariin. Tänään jatketaan näiden Lego Movie 2 minifigures pussien availuja. Jaahas, mikäs sieltä tuli? Tässä pikaisesti kaikki hahmot. Sieltä tuli tietenkin hahmo numero 4. Hän on kirahvikaveri. Tältäkin hahmolta löytyy kääntöpää. Katsotaanpa, iloiset kasvot molemmilla puolilla. Ja täytyypä tässä alkuun sanoa heti, että tämä on yksi suosikkihahmoistani. Tämä kuuluu ehdottomasti näihin hullunkurisimpiin hahmoihin, joita tästä setistä nyt löytyy. Mukana tuli myöskin jotakin vihreää. Itse asiassa huomasin, että tuohon pussiin oli tullut jopa 2 kappaleen tuollaisia vihreitä oksia. En tiedä, onko se vahinko vai onko toinen niistä varakappale. Joka tapauksessa nämä hassut hahmot ovat aina olleet suosittuja näissä minifigures-pusseissa. Tämäkin hahmo muistuttaa hyvin paljon oikeaa kirahvia, kunnes sitten huomaa tuon kurkistusaukon tuossa. Ja täytyypä sanoa, että tämä on varmasti yksi korkeimmista näistä minifigures-hahmoista, joita olen kasannut. Laitetaanpas tuosta vielä tuo lehtioksa hänelle käteen. Ja nyt kirahvikaveri onkin valmis. Mitäs luulette, menisikö hän kirahvista? Ainakin tuo väritys on ihan oikeanlainen. Tämä pääosakin on muuten tällaista kovaa muovia. Täytyykin varmaan käydä kurkkaamassa tuo elokuva, että tietää missä kohdassa tämä hahmo esiintyy siinä elokuvassa. Oletteko te jo nähneet tämän uuden elokuvan? Mutta hei, mennäänpä seuraavaan pussiin. Mitä kummaa, ei tahdo tulla millään ulos. Jaahas, sieltä löytyy toinen pussi sisältä. Erikoista, että ne on laitettu vielä toisen pussin sisään. Mutta mikäs hahmo tässä oikein on kyseessä? Hahmo numerolla 16. Ja nyt tämän esitteen toiselta puolelta löytyy myöskin tähän kasausohjeet. Lähinnä liittyen siihen, kuinka tuo hame kasataan. No niin, mutta tälläkin hahmolla on kääntöpää. Hieman tuollaiset hämmentyneet kasvot. Ja täällä on iloiset. Tosiaan, mutta mikä tämän hahmon nimi sitten on? Hän on Dorothy Gale ja tämä on Toto. Tosiaan, nämä hahmot liittyvät sellaiseen kirjaan kuin Ihmemaa Oz. Ja tästä on tehty elokuvakin. Kyseessä on hyvin vanha satu, ihan tuolta 1900-luvun alusta. Tämä Dorothy Gale-niminen tyttö on siinä päähenkilönä. Siinä on myöskin tämä hänen Toto-koiransa. Tästä sadusta on myöskin myöhemmin tehty elokuva, jossa lauletaan. Elokuvassa tyttö laulaakin siitä, kuinka hän haluaisi päästä sateenkaaren toiselle puolelle. Kunnes sitten pyörremyrsky johdattaa hänet ja hänen koiransa Toton sinne, ja hän päätyy Ihmemaa Otsiin. Siellä hän sitten tapaa nämä lukuisat ystävät, jotka esiintyvät tässä minifigures-pusseissakin. Mutta heistä sitten myöhemmin. Mutta mennäänpä sitten tämän hahmon vaatetukseen, joka on muuten hyvin samanlainen kuin siinä vanhassa elokuvassa, Ihmemaa Otsissa. Siinäkin hänellä on yllään tällainen sinivalkoruudullinen mekko. Sekä tietenkin tuollaiset punaiset kengät. Katsokaa muuten näitä hiuksia, nämä ovat tällaiset vähän niin kuin kumiset. Näihin Ihmemaa Otsin hahmoihin on voinut muuten törmätä aiemminkin näissä Lego Dimensions-sarjoissa. Luulenpa, että Suomessa tämä Ihmemaa Ots ei ole niin tuttu, mutta tosiaan Satu muistuttaa hyvin paljon Liisa Ihmemaassa tarinaa. Onkin hauska nähdä, kuinka nämä hahmot esiintyvät tuossa Lego Movie 2 -elokuvassa. Mutta eipä unohdeta tätä Toto-koiraa. Tämähän näyttäisi olevan terrieri. Tällaisen Lego-terrierin saattoi löytää jo vuonna 2016 näistä minifigures-pusseista. Tosin silloin valkoisen värisenä. Nyt tulivat siis kirahvikaveri, Dorothy Gale ja Toto. Saas nähdä mitä on seuraavaksi luvassa, mutta me nähdään taas seuraavilla videoilla. Kiitos kun katsoit, moikka!